Iida, kova taistelu tänään, varsinkin se ekat kaksi erää. Kommentit pelistä. No, ei ehkä päästy ihan sille omalle tasolle, mitä eilen pystyttiin pelaamaan ja mitä reeneissä ollaan tehty. Että siihen ehkä on vähän pettynyt, mutta Jukka toistuu tuollaisella huonollakin pelillä, että jatkossa mä hiksiä on. Kyllä, kiitos. Voisi lähteä tästä suihkuun. Kiitos. Tuomas, tosiaan kaksi erää. Ihan karva siinä ekassa kerrassa oli kolme eräpalloa ja todella hyvää peliä. Kommentit pelistä. No HPK varmaan halusi tänään voittoa vähän enemmän. Olen pikkusen pettynyt tuohon meidän joukkueen ilmeeseen, mikä siinä oli. Niin siinä mielessä täytyy onnitella kerhoa, että näki selvästi, että heillä oli hyvä revanssihenki. Koko ajan paransivat syöttöä meidän vastaanotto alkoi olla vaikeuksissa. Et ihan ansaittu tappio ja ansaittu voitto. Tänään parhaana pelaaja palkittuna Olena Propo-Penkko on ollut todella hyvä alkukaudesta ja tänäänkin nähtiin huikeita suorituksia. Mistä tuollainen raivi on löytynyt hänelle? No hän on erittäin kunnianhimoinen, tunnollinen harjoittelija. On mennyt vielä mun mielestä viime kauteen verrattuna nimenomaan hyökkäyspelissä eteenpäin, että virhemäärä on niin kuin vähentynyt ja kuitenkin nuori pelaaja vasta 24 vai 25, niin uskon, että pystyy jatkossa pelaamaan vähän kovemmillakin kentillä. Kiitos ja ei muuta kuin hyvää katsomaan. Kiitos.